finally found something else than just plain rocks and dirt. This mountain is like a giant icebox. A storing what? We are standing on the biggest burial mound in the world. Sen ne on haudattu jotain. Juuso! Oota! Joulupukki on haudattu! Minkälaiset sudet tekee tämmöstä jälkeen? Isot ja vittumaiset. Isä! Syötti on viety! We have Santa Claus. Selitä sille, että meillä on täällä pukki myytävänä. Santa is going to find out who is naughty or nice. Aivan vitun railakasta uutta vuotta.